Ja mitä? Mua dissata, että mulla on isot nännit vittu. Kato nyt Niko vittu, saatana leipälauta siinä. Tee puolipannut. Ota pois siitä! Turpakin. Ei. Fuck you vittu. Mä pistin ite. Ai tän. Liipe die. Nikke pisti. Kunnolla. Anna sama pistää. Niko. Älkää huutako! Ei. Valde vedä kissa. Mä pistän. Valde, jedi nännidään. Ylä. Ei. Täältä, vanho Eräs alakautta. taiteilijakautta. Täällä on naisia nyt Pistä vaan. Akille siellä. Te ette osaa vittu. Pistä nakille. Ja Nikke vittu, sulla on vittuisat nännit vittu kaikkee. Jos sä pistät, niin mä lyön sua. Mä pistän, mä lyön sua. Tääkö Valde mä? Pistä. Sulla on makkarat tossa. Mä olisin 3 vittu. Ei, älä laske. Ei niin systemaattisesti. Kuuntele, tekee näin. Vitun mua, että sä oot niinku eri niin. Mä annan yhden tohon. Ei pistä Anna Valde Avaa sulta kerran. Pistä Nikolle, vittu. Mulle pistä Nikolle. Älä huudata, mä heitän täällä varrella sua saatana. Täytyy Nikkellä röhkiä. Ai mulle pokkaa. Näin. Sä olet sut mulle pokkaa. Tossa on vittu nänni, sä oot vittun hintti. Mikä? Sä oot vittun nynni. Mikä? Pistä jotain nänniä, jotain päällä. Nuora. Vitos kurkitkin. Ei vitus. Häh? Huuli. Flamingo vittu kevätään. Vadeselolaisia. Kaikkea voi tehdä. Niitä on paha. Mä lupaan, että on paha. Vedä kissa. Ota korvaa. Ota korvaa. Mä voin mistä korvaa. Anna mulle nyt jotain. Korva ei muuta varmaan edes satu. Ei vittu. No korvikset on pistetty vittu. Kaikki on. Toi Nenna oli. Laitas tohon. Tohon naamaan. Silmäripse, silmäluomeen. Ei oo mitään. Eka korvaa. Nyt korva. Mun tää nyt ei saa tuolla. Laita tohon. Siis tohon sinne. Etsitään kivuliaan paikkaa, kaikki tekee.